joukkue tulee Oulusta, Oulun perinnön Mini Stars. Olkaa hyvä. Sarjassa, mikä ainakin mun mielestä kertoo siitä, että meillä on paljon uutta harrastajakuntaa. Ei puhuta koronasta sen enempää, mutta ne vuodet ei ollut suotuisia myöskään cheerleadingille, jos ei monelle muullekaan joukkueurheilulle. Niin kuin näette tässä cheeria, niin sitä on aika vaikea harrastaa niin, että ei ole kontaktia tai ei kosketa. Eli haastavia vuosia oli tämänkin lajin osalta. Mutta onhan tämä ihan huikea osoitus, että meillä on 35 joukkuetta Minit Level 1-sarjassa, niin uutta porukkaa on lähtenyt harrastamaan ja siitä se sitten taas kasvaa, se mennään eteenpäin ja ikä kasvaa ja taidot karttuu. Ja seuraavana nähdään joukkue Oulusta, Oulun Pyrintö. Joukkueen nimi on Twinkle Stars. Olkaa hyvät!
Twinkle Stars.